Joo, tässä olisi seuraava projekti. Tällainen 19-tuuman littunäyttö. Ei lähde päälle. Siinä on ilmeisesti virta lähteessä jotakin sanomista, niin ruvetaan katsomaan, saisiko sen vielä toimimaan. No niin, mun tässä nyt tää näytön virta lähde esillä ja mä se irrotin jo tosta ja sen verran tutkin, että toi sulake tuossa, se on palanut. Eli siinä oli vikaa. Ja sitten tämä konkka tässä, tää on oikosulussa. Ja sieltä, ei nyt näy siihen, mutta sieltä on eristeet vuotanut pihalle. Niin kokeillaan ne ainakin vaihtaa ne ja katsotaan vielä sitten vähän mittailen noita muutenkin, että onko muuten kunnos, mutta ne nyt ainakin on viallisia siinä ja ne nyt vaihdetaan heti ensimmäisenä, niin katsotaan mitä sitten, lähteekö ihan sillä pelittämään. Niin, nyt on taas aika testata sitten tätä, että pistin tähän nyt tämän uuden konkan ja vaihdoin sulakkeen. Sillä se ei vielä lähtenyt, että pistin virrat päälle, sulake palo saman tien. Niin. Sitten rupesin mittailemaan muuten noita, niin tämä paljastui syylliseksi, tämä fetti. Se oli oikosulussa. Mä nyt en samanlaista siihen löytänyt, mutta vastaavanlaisen, niin eiköhän se sillä toimi. Testataan. Mä nyt laitoin tuosta jo tuon näyttökaapelin kiinni ja pistetään, annetaan sille virtaa. Laitetaan, katsotaan lähteekö se päälle. Sehän toimii. Se toimii aivan täysin. Tai ei muuta kuin pistetään näyttö takaisin niin kotelonsa ja annetaan se olla vähän aikaa testikäytössä, niin nähdään, että onko siinä sitten sanomista vielä eteenpäin. Näin näkymin se tuli tolla kuntoon. Aika helppo. Hyvin pelittää jälleen. Pienellä vaivalla sai taas moneksi vuodeksi varmaankin näytön siitä.